ei keksitä täällä hirttä uudelleen, vaan se on hirsi, on hirsi tai joku rakenne on rakenne, jota on testattu, mutta niitä voidaan niin kuin sopivassa suhteessa sekoittaa, ja mutta tehdään kuitenkin niistä yhdistämisestäkin turvallisia. Mahdollisimman yksinkertaisilla rakenteilla, yksinkertaisilla asioilla. Ilmanvaihto on semmoisessa, että niin kuin se seuraa sitä käyttäjää ja käytettävyyttä. Tämä tekniikka on sillä tavalla toimiva, että jos meillä esimerkiksi on kuluvalvontaa, sähkölukitusta, jotakin tämän tyyppisiä ATK:n takana olevia järjestelmiä, me ei olla ihan mykkä. Että ovet auki, vaikka sähköt on poikki. Eli kiinnitetään huomioon tähän varajärjestelmään. Ja miten se tila sitten muuntuu, ei avata ehkä ulkoseiniä kesäaikaankaan tiloiksi. Joku tila voi olla napakka, joku tila voi olla väljempi, riippuen siitä, minkälaiseen muotoon sen pitää sitten taipua. Kaikki tilat on käytössä, että siellä ei ole esimerkiksi semmoisia, että meillä on käytävä. Se käytävä on elävä, siellä tapahtuu toimintaa, siellä voi olla erilaisia soppia, sopukoita, kulmia. Kaikille tiloille on muutakin käyttötarkoitusta kuin mitä siinä lukee. Kun sinne tehdään niitä aurinkosähköjä tai maalämpöjä tai jotakin tuulivoimaloita ja biokaasulaitoksia, mitä se tuulen voima siirtyy, muuttuu meillä sähköksi, joka lampussa palaa. Eli tavallaan näkymiä sinne opetustoimintaan ja niille oppilaille, että näin se maailma pyörii. Opetustoiminta ja sitten on tätä päiväkotitoimintaa. Meillä on tiloja, joissa pitää olla ääntä. Toisaalta me tarvitaan myös sitten ihan puhtaasti hiljaisia tiloja. Että näillä teknisillä ratkaisuilla niin huomioidaan, että ei välttämättä sitä muuntojoustavaa siirtoseinää tehdä just tämmöisten tilojen väliin. Me nyt puhutaan niin kuin puurakenteista ja puuväliseinistä, niin niillä ei kovin helposti pääse niihin määräysten mukaan siihen äänieristysarvoihin. Toisaalta sitten puulla on taas hyviä ääniteknisiä ominaisuuksia noin niin kuin muuten, että se akustiikka koettaa miellyttäväksi. Sitten jos me taas halutaan se äänen eristys määräysten mukana, niin sitten ne on jotakin sekarakenteita tai ne on kivejä tai jotakin muuta, jolloin se niin kuin vähän se idea alkaa hukkumaan siihen. Pitää hyväksyäkin, että kulkekoon se ääni enemmän kuin mitä se standardi sanoo, joka menee siihen, että romukokkaan. Kyllä tämmöisiä päätöksiä tulee niin kuin tehtäväksi. Me teemme puhtaan massiivi puuseinän, eli hirsiseinän ulkoseinäksi, niin sitten meidän täytyy hyväksyä se, että siinä rakennuksessa on jonkinlainen lämmitysjärjestelmä. Tekniikkapuolella on paljon sellaisia asioita, mitkä vaikuttavat tavallaan myös siihen ympäristöön ja miten sitä koetaan. Kun mennään vähän syvällisemmin äänimaailmaan, niin kun puhutaan siitä, että ei ole vaikka riittävästi vaimennusta tilassa. Sitä vaimennustahan voidaan lisätä. Sitten iso kulttuurinen kysymys, että sallitaanko, minkä verran sallitaan ja missä tilanteessa.